Miten päiväsi oli? Päiväni oli hyvä. Oliko sinulla eilen töitä? Kyllä, olin töissä koko päivän. Olitko eilen ulkona? Menin töiden jälkeen kotiin. Heräsitkö eilen aikaisin vai myöhään? Heräsin aikaisin. Söitkö aamiaista eilen? En syönyt aamupalaa. Mitä söit? Söin jogurttia ja hedelmää. Opitko eilen jotain? Kyllä, opiskelin vähän suomea. Milloin opiskelit? Opiskelin iltapäivällä. Olitko eilen paljon puhelimella? Kyllä, luin monta viestiä. Kirjoititko jollekulle? Kyllä, kirjoitin ystävälle. Olitko eilen ulkona? Kyllä, olin illalla ulkona. Mitä teit ulkona? Kävin pienellä kävelyllä. Oliko sää miellyttävä? Kyllä, ei ollut kylmä. Kävitkö eilen ostoksilla? Kyllä, kävin kaupassa. Mitä ostit? Ostin leipää ja maitoa. Oliko sinulla eilen paljon tekemistä? Ei, päivä ei ollut stressaava. Laitoitko ruokaa vai tilasitko? Tein ruokaa itse. Mitä kokkasit? Yksinkertaisen kasvisruuan. Söitkö yksin? Kyllä, söin yksin. Kuuntelitko eilen musiikkia? Kyllä, kuuntelin illalla musiikkia. Millaista musiikkia kuuntelit? Kuuntelin rauhallista musiikkia. Katsoitko eilen televisiota? En katsonut televisiota. Mitä teit sen sijaan? Luin kirjaa. Oliko sinulla eilen väsynyt olo? Kyllä, illalla olin väsynyt. Menitkö aikaisin nukkumaan? Kyllä, noin kello 10. Nukuitko hyvin? Kyllä, nukuin hyvin. Olitko eilen tyytyväinen? Kyllä, melko tyytyväinen. Oliko eilen jotain mukavaa? Kyllä, kävely oli mukava. Oliko jotain vaikeaa? Ei mitään erityistä. Oliko eilen hyvä päivä sinulle? Kyllä, päivä oli miellyttävä. Oliko sinulla illalla väsynyt olo? Kyllä, olin hyvin väsynyt. Monelta menit nukkumaan. Jo noin 10. Söitkö eilen aamulla jotain? Kyllä, söin pienen aamupalan. Mitä teit aamulla ensin? Nousin ja keitin kahvia. Söitkö lämpimän lounaan eilen? Kyllä, söin lämpimän ruuan. Söitkö yksin? Kyllä, olin yksin. Teitkö ruuan itse? Kyllä, kokkasin nopeasti. Maistuiko se? Kyllä, se oli ihan hyvä. Joithan eilen tarpeeksi. Kyllä, join paljon vettä. Kävitkö eilen hetken ulkona? Kyllä, iltapäivällä. Mitä teit ulkona? Juoksin vähän. Olitko yksin vai jonkun kanssa? Olin yksin. Oliko sinulla aikaa miettiä? Kyllä, vähän aikaa. Mitä mietit? Työtäni ja ensi viikkoa. Päätitkö jotain? Kyllä, haluan mennä aiemmin nukkumaan. Kirjoititko muistiin? Kyllä, kirjoitin hieman ylös. Katsoitko eilen jotain uutta? Kyllä, katsoin sarjan. Piditkö sarjasta? Kyllä, se oli jännittävä. Nauroitko sen aikana? Kyllä, nauroin muutaman kerran. Olitko paljon puhelimella? En ollut puhelimella. Luitko uutisia? En lukenut uutisia. Näkitkö ketään eilen? En nähnyt ketään. Olitko illan yksin kotona? Kyllä, olin koko illan yksin. Etsitkö eilen jotain? Kyllä, etsin kuulokkeitani. Löysitkö ne? Kyllä, löysin ne. Missä kuulokkeesi olivat? Ne olivat pöydällä. Siivositko eilen? Kyllä, laitoin paikat kuntoon. Päästitkö raikasta ilmaa sisään? Kyllä, avasin ikkunan. Kuuntelitko musiikkia? Kyllä, kuuntelin hiljaa musiikkia. Opitko eilen jotain? Kyllä, opin uusia sanoja suomeksi.
Puhuitko paljon? En, puhuin aika vähän. Kirjoititko jotain? Kyllä, lyhyen viestin. Kävitkö eilen kaupassa? Kyllä, kävin nopeasti kaupassa. Mitä ostit? Ostin leipää ja hedelmiä. Oliko siellä ruuhkaa? Kyllä, aika paljon ihmisiä. Jouduitko odottamaan? Kyllä, muutaman minuutin. Kulutitko eilen rahaa? Kyllä, mutta en paljon. Valmistelitko tavarasi? Kyllä, seuraavaa päivää varten. Aloititko työt ajoissa? Kyllä, aloitin ihan ajoissa. Lopetitko myös ajoissa? Kyllä, lopetin silloin. Oliko päiväsi lyhyt vai pitkä? Se oli aika lyhyt. Unohditko jotain? En unohtanut mitään. Auttoitko jotakuta? En auttanut ketään. Istuitko ulkona? Kyllä, istuin hetken penkillä. Oliko siellä hiljaista? Kyllä, hyvin hiljaista. Nautitko illasta? Kyllä, nautin. Olitko lopuksi tyytyväinen? Kyllä, olin tyytyväinen. Nukahditko rauhassa? Kyllä, nukuin hyvin. Miten aamusi oli tänään? Aamuni oli rauhallinen. Nousitko tänään ajoissa? Kyllä, nousin tänään ajoissa. Söitkö tänään aamiaista? Kyllä, söin tänään aamiaista. Mitä söit aamiaiseksi tänään? Aamiaisella söin leipää. Joitko tänään kahvia? Kyllä, join tänään kahvia. Miten menit tänään töihin? Menin tänään junalla töihin. Oliko juna tänään täynnä? Kyllä, juna oli tänään täynnä. Oliko sinulla tänään stressiä? Ei, minulla ei ollut stressiä. Oliko sinulla tänään hyvä mieli? Kyllä, minulla oli hyvä mieli. Teitkö tänään töitä? Kyllä, tein tänään töitä. Mitä teit töissä tänään? Töissä järjestelin paljon. Piditkö tänään tauon? Kyllä, pidin tänään tauon. Oliko tauko lyhyt vai pitkä? Tauko oli lyhyt. Söitkö tänään lounasta? Kyllä, söin tänään lounaan. Mitä söit lounaaksi tänään? Lounaalla söin riisiä. Joitko tänään tarpeeksi vettä? Kyllä, join tänään tarpeeksi vettä. Tapasitko tänään jonkun? Ei, en tavannut ketään tänään. Puhuitko tänään jonkun kanssa? Kyllä, puhuin tänään kollegan kanssa. Mistä puhuit tänään? Puhuin tänään työstä. Opitko tänään jotain? Kyllä, opin tänään jotain. Mitä opit tänään? Opin tänään uusia sanoja. Kirjoititko uudet sanat ylös? Kyllä, kirjoitin uudet sanat ylös. Kuuntelitko tänään musiikkia? Kyllä. Kuuntelin tänään musiikkia. Mitä musiikkia kuuntelit tänään? Kuuntelin tänään rauhallista musiikkia. Olitko tänään ulkona? Kyllä, olin tänään ulkona. Mitä teit ulkona? Ulkona tein lyhyen kävelyn. Oliko sää tänään hyvä? Kyllä, sää oli tänään hyvä. Ostitko tänään jotain? Kyllä, ostin tänään jotain, Mitä ostit? ostin tänään leipää. Oliko kauppa tänään täynnä? Kyllä, kauppa oli tänään täynnä. Jouduitko odottamaan kaupassa? Kyllä, jouduin odottamaan kaupassa. Käytitkö tänään rahaa? Kyllä, käytin tänään rahaa. Siivositko tänään? Kyllä, siivosin tänään. Järjestitkö tänään jotain pois? Kyllä. Järjestin tänään jotain pois. Saitko tänään raitista ilmaa? Kyllä, sain tänään raitista ilmaa. Ajattelitko paljon tänään? Ei, en miettinyt paljon tänään. Suunnittelitko tänään jotain? Kyllä, suunnitelin tänään jotain. Mitä suunnittelit tänään? Suunnitelin huomisen päivän.
Tunsitko itsesi tänään väsyneeksi? Kyllä, tunsin itseni väsyneeksi. Menitkö tänään aikaisin kotiin? Kyllä, menin tänään aikaisin kotiin. Teitkö tänään illalla jotain? Kyllä, luin tänä iltana. Nukuitko hyvin viime yönä? Kyllä, nukuin hyvin. Oliko aamusi tänään stressaava? Ei, aamuni ei ollut tänään stressaavaa. Heräsitkö tänään myöhään? En herännyt tänään myöhään. Söitkö tänään aamiaista? Kyllä, söin tänään aamiaista. Söitkö tänään leipää? En syönyt tänään leipää. Joitko tänään teetä? Kyllä, join tänään teetä. Kävelitkö tänään? En kävellyt tänään. Matkustitko tänään bussilla? Kyllä, matkustin tänään bussilla. Oliko bussi tänään tyhjä? Ei, bussi ei ollut tänään tyhjä. Oliko sinulla tänään hyvä mieli? Kyllä, minulla oli tänään hyvä mieli. Oliko sinulla tänään aikaa? Ei, minulla ei ollut tänään aikaa. Teitkö tänään töitä? Kyllä, tein tänään töitä. Teitkö tänään pitkään töitä? En tehnyt tänään pitkään töitä. Piditkö tänään tauon? Kyllä, pidin tänään tauon. Oliko tauko tänään lyhyt? Kyllä, tauko oli tänään lyhyt. Söitkö tänään lounasta? En syönyt tänään lounasta. Joitko tänään tarpeeksi vettä? Kyllä, join tänään tarpeeksi vettä. Tapasitko tänään jonkun? En tavannut tänään ketään. Soititko tänään jollekin? Kyllä, soitin tänään äidilleni. Oliko puhelu tänään lyhyt? Ei, puhelu ei ollut tänään lyhyt. Opitko tänään jotain? Kyllä, opin tänään jotain. Opitko tänään uusia sanoja? Kyllä, opin tänään uusia sanoja. Kirjoititko sanat tänään ylös? En kirjoittanut sanoja ylös tänään. Kuuntelitko tänään musiikkia? Kyllä, kuuntelin tänään musiikkia. Oliko musiikki tänään kovaa? Ei, musiikki ei ollut tänään kovaa. Olitko tänään ulkona? Kyllä, olin tänään ulkona. Olitko tänään kauan ulkona? En ollut tänään kauan ulkona. Ostitko tänään jotain? Kyllä, ostin tänään jotain. Ostitko tänään hedelmiä? En ostanut tänään hedelmiä. Oliko kauppa tänään täynnä? Kyllä, kauppa oli tänään täynnä. Jouduitko tänään odottamaan? Kyllä, jouduin tänään odottamaan. Käytitkö tänään rahaa? En käyttänyt tänään rahaa. Siivositko tänään? Kyllä, siivosin tänään. Siivositko tänään kaiken? En siivonut tänään kaikkea. Saitko tänään raikasta ilmaa? Kyllä, sain tänään raikasta ilmaa. Ajattelitko tänään paljon? En ajatellut tänään paljon. Suunnittelitko tänään jotain? Kyllä, suunnittelin tänään jotain. Suunnittelitko tänään illan? En suunnitellut iltaa tänään. Tunsitko tänään väsymystä? Kyllä, tunsin tänään väsymystä. Nukahditko tänään aikaisin? En nukahtanut tänään aikaisin. Nukuitko tänään hyvin? Kyllä, nukuin tänään hyvin.